Ja näin sarjatilanne sitten 38 pelatun ottelukierroksen jälkeen. Kärjessä siis Jokerit 54 pistettä, TPS 53. Nämä kaksi joukkuetta hieman erossa seuraavista joukkueista, jossa JYP HT uhkaa tuota kahden kärkipaikkaa. Seuraavina Ässät 45, kotijoukkue IFK 42, Rauman Lukko 40 ja toistaiseksi nämä 6 joukkuetta menossa playoffiin. Perässä kolkuttelee kuitenkin Kalpa 39 pistettä, sitten seuraa HPK 35, Ilves 31, Tappara 26 ja perää pitävät Hokireipas 21 ja Joensuu Kiekkopojat 20. Ja katsaus pistepörssiin, kärjessä edelleenkin Mikko Mäkelä, Turun Palloseura 61 pistettä. Esa Keskinen sama seura 58, sitten seuraavat Jari Lindroos, Teppo Kivelä, Juha Riihijärvi, Teemu Selänne ja Mika Nieminen. Ja sitten tämän ottelun joukkueiden kentällisiin, kun samanaikaisesti on alkamassa seremonia täällä Helsingin jäähallissa, lyhyt seremonia, jossa vanhojen helsinkiläisten mestarijoukkueiden viirit hallin katossa paljastetaan. IFK on aloituskentällinen Sakari Lindfors, Simo Saarinen, Rahomir Kadlec, Harri Tuohimaa, Jukka Seppo, Pekka Tuomisto. Toinen kenttä Sami Nuutinen, Pasi Sormunen, Mika Kortelainen, Darren Boiko, Juha Nurminen. Ja kolmonen Kai Rautio, Pertti Lehtonen, Valeri Krykov, Matti Haagman, Kari Laitinen. Toinen maalivahti Mikael Granlund, Jari Laiho, Petro Koivunen, Kim Aaruus muodostavat neljännen ketjun. Ja sitten Jokerit tänään, kun siellä ensimmäiset viirit avautuvat. Ketterer, Markus Ketterer tietysti maalissa, Moimir Bosik, Heikki Riihijärvi, Juha Salo, nyt Pekka Järveläinen, Timo Norpan seurana ykköskenttällisessä. Mika Strömberg, Valtteri Immonen, Teemu Selanne, Otakari Janetski, Keijo Säilönoja, tuttu tehonyrkki. Ja kolmas kenttä Kari Martikainen, Ari Salo, Sami Vaasteen, Jali Vaasteen, Tommi Viide. Ja tämän lisäksi Ari Sulander toinen maalivahti, Antti Törmäni, Mika Välillä, Rami Koimisto muodostavat neljännen ketjun. Ja näin kaikki valmista sitten tämän kauden viimeisen paikallisottelun alkamiseen ainakin. Tässä runkosarjassa joukkueet voivat vielä tietysti olla vastakkain vaikka SM-finaalissa niin kuin vuonna 1983. Bosik Riihijärvelle aloituskentälliset siis Tuohimaa, Seppo, Tuomisto, Saarinen, Kadles IFK:lla, Norppa, Järvelä, Salo, Riihijärvi, Bosik Jokereilla. Kun Jokeripäädyssä ollaan ja voimakkaasti siellä karvaa Harri Tuohimaa, jonka kausi on ollut paljon loukkaantumista vaivaama. Bosik kiekko pystyyn. Juha Salo, joka tuuraa tässä oikeastaan Antti Törmästä, joka on ollut kuumesairaana. Salohan on normaalisti pelannut Vaasteinin veljestä rinnalla. Kun ja pientä kärhämääkin ensimmäisen kerran kuvassa Simo Saarinen ja hänen takanaan sitten vanha Mr. Jokeri Timo Turunen, joka nykyisin siis on IFK:n toisena valmentajana, kun kuvassa IFK:n joukkueen johtaja Frank Muuberi sekä lääkäri Ismo Syvähuoko, hänkin vanhoja jokereita. Tässä on kiva tapahtunut tämmöisiä Helsingissä yllättäviä leirivaihtoja. No näin aina tietysti tapahtuu paikakunnalla, missä on kaksi menestyvää jääkiekkojoukkuetta, että viihät vaihtavat leiriä, mutta eihän tuo nyt niin vakavaa ole. Jokainen hakee sen onnensa oksan sitten sieltä, mistä parhaiksi katsoo. Pasi Sormunen, Sami Nuutiselle. Tämä nuori puolustajapari on ollut ehkä IFK:n ilahduttavin osa, mitä puolustukseen tulee tällä kaudella. Darren Boiko kiekon perään, kun Markus Ketterer korjaa kiekon. Boikon pelaaminen oli ennen ottelua pitkään epävarma. Hän on kärsinyt ikävästä nivusvammasta, mutta alkuverryttely osoitti kuitenkin, että jalka kestää ainakin toistaiseksi. Ja näin Boiko omalla paikallaan IFK:n kakkosketjun keskushyökkäjänä valmistautumassa aloitukseen. Häntä vastaan Otakari Janetski, jonka täytyrimainen maila teki pahaa jälkeä myöskin talvikisossa. Hän oli eräs tsekkien pronssijoukkueen kantavia voimia, niin kuin on ollut koko kauden ajan Jokereidenkin. Ja oikeastaan hänen panoksensa on melkeinpä vain parantunut sen jälkeen, kun hänet siirrettiin tuohon Säilynöön ja Selänteen keskelle. Näin pitää paikkaansa nimenomaan Otto, joka tuossakin tilanteessa vapauttaa Teemu Selänteen, joka nyt sitten räväyttää ottelun avausmaalin. Ei kestänyt mikään montaa sekuntia, kun ottelun ensimmäinen maali näki päivällä. Teemu Selänne irtoaa upeasti, haistaa tilanteen ja Janetskin oivallinen syöttö vapauttaa Teemu Selänteen ja saa Jokerin liput täällä Helsingin jäähallissa liehumaan tässä. Janetskin syöttö, joka tulee juuri yli viivalta. Selänne ottaa sen laillisesti ja pamauttaa ohi Sakari Lindforsin. Tässä tuo syöttö. Loistava lätty yli IFK-puolustajien mailan. Teemu Selänne ottaa sen ennen viivaa ja kova lämäri. Se on niin kova laukaus, että vaikka Lindfors sen hyvin näkee ja tietää, että se tulee hanskapuolelle, hän ei yksinkertaisesti pysty sitä torjumaan. Tuossa tilanteessa hieman paistaa läpi tuo IFK-puolustajien kokemattomuus. Kumpikin pelaa suhteellisen nuori tuolla puolustuksessa yhtä aikaa ja niin Teemu Selänne pääsee tuosta. Mutta Otakari Janetski, jota ollaan kehuttu monen kertaa, hänen näkökenttänsä on aivan äärimmäisen laaja ja tuo syöttötaito, niin se on melkoinen. Ja niin tässäkin tapauksessa puolustajan hieman huolimaton sijoittuminen tuossa antaa tuon mahdollisuuden, jonka sitten Teemu Selänne käyttää hyväksi. Jali Vaasteen kiekko päätyy, perään Kai Rautio. Krykov.
joka pelaa tutulla paikalla Matti Haakmanin rinnalla. Kolmantena lenkkinä tässä ketjussa nyt Kari Laitinen, jolla hänelläkin on ollut pahoja vammoja. Polvivamma ja sitten sormivamma. Hän tälläkin hetkellä pelaa lievästi sormivammaisena, kun Jokerit nousee vastahyökkäykseen. Kovaa laukoo Tommi Viide. Tommi Viide, joka nyt ensimmäistä kertaa näissä paikallisotteluissa luistelee aloituskokoonpanossa. Tommi Viide on myöskin esiintynyt punaisessa paidassa liigatasollakin IFK:ssa, mutta nuoresta iästään huolimatta on jo sitten siirtynyt Jokereihin. 22 vuotta miehellä ikää tällä Koukkalan laitohyökkäjällä. Kiekko laitaan. Timo Saarinen nousee, mutta ei pääse pitkälle. Bosik pysäyttää. Hyvä avaus Bosikilta ja Järvelältä. Mutta ottaako tuo laukaus sitten Sakari Lindfors? Näytti jopa, että se olisi ottanut maskia. Näin näyttää, että tuo kiekko sieltä kimmahtaisi, mutta joka tapauksessa hän on sijoittunut siten, että hän pystyy osan maalista peittämään ja näin tuo kiekko ei mene verkon perässä. Ketterinen ottaa varmasti kiekon haltuunsa. Bosik, jonka viimevuotinen puolustajapari Prohaska kuului myöskin Tšekoslovakian pronssijoukkoon miehiin. Kadlec, IFK:n puolustajan numero 4, Drahomir Kadlec, niin ikään olympiapronssimiehia. Tsekkiläisiä oli enemmän Suomesta kuin Tšekoslovakiasta. Konsanar sitten yrittää siellä Järvellä harhautusta. Nurminen, kiekko pystyyn ja Boiko saa vauhtiin. Kova laukaus Boikolta, mutta se ei mene ikinä maalille saakka. Näin Jokerit vastaiskuun. Sormunen kiekko kulmaan. Selänne, mutta ei pääse vielä ainakaan täyteen vauhtiin. Nyt sitten työntää kulmaan Janeskille ja siellä olisi säilynyt ja maalla Selänne uudelleen ja tekee toisen maalin onnekkaastikin, mutta jälleen erinomainen oivallus Janeskilta ja Selänteen nopea laukaus siirtää Jokerit jo 2-0 johtoon. Ja tuo sama kuvio toistuu nyt vaan hieman toisessa muodossa kuin ensimmäisessä maalissakin, eli jälleen Jänneski saa sen verran tilaa, että hän pääsee tuota kiekkoa tuomaan vapaasti tuolta yli viivan. Eli Selänne löytää Jänneskin tuolta laidasta, hän tulee sisään, hän hidastaa tavata peliä, antaa aivan nappisyödyn Teemulle ja Teemu laukaisee ja siitä sitten IFK:n puolustajan kautta jälleen sama parivaljakko tuolla puolustuksessa, mutta nyt ei voida varmastikaan pistää noiden nuorien puolustajien syyksi tätä maalia, vaan IFK antaa sen verran periksi, että kiekko saadaan tuotua heidän alueelleen ja siitä sitten aletaan värkkäämään tuota maalia. Selännelle kenties antoi IFK tuossa liian paljon tilaa keskialueella. Puolustajat vetäytyvät liikaa. Ehkä tuon äskeisen pystysyötön ansiosta eivät uskaltaneet mennä nyt vastaan. Antoivat tilaa Janetskille ja Janetski löytää Selänteen ja sitten Sami Nuutisen olkapään kautta onnekkaastikin kiekko maaliin ohi Sakari Lindforsin. Ja ainoastaan reilut 3 minuuttia pelattu tätä ottelua, kun Jokerit jo siis 2-0 johdossa. Todellinen tyrmäys alku Jokerilta. Saa nähdä sitten, miten IFK tästä toipuu, mutta nopeasti olisi peliin päästävä mukaan, jotta tästä ottelusta ei jännitys ja mielenkiinto häviä ja IFK mahdollisuus ennen kaikkea heti alkuunsa. Hakman kiekko kulmaan, tavoitteli Krykkovia, Ketterinen pysäyttää, Salo aikailee ja sitten työntää Laitiselle huono syötön, Hakman perään, löytää Krykkovin kulmasta, Krykkov ja Lehtosen pyssy, mutta ei puhu, ei saanut Pepe kunnon laukausta tuosta aikaan. Lehtonen teki erinomaisen paluun liigajäille. Ottelussa Lukkaa vastaan Jokerit 2-1 vastaan tilanne Wallsten. Ja Wallsten ampuu maalin. Jali Wallsten tällä kertaa 4-0-9 valotaululla ja Jokerit johtaa jo 3-0. Ja tässä kuviossa on sitten taas toiset miehet, jotka tuntevat hyvin toisensa, eli veljekset Wallsten pääosassa. Sami ottaa tuon kiekon tuosta omalta alueelta ja tuo siniviiva näyttää olevan vaikea paikka heille ylittää, mutta varsinkin puolustussiniviiva, mutta siitä saadaan kuitenkin, Sami pelaa sitä, antaa Jalille, Jali lähtee tulemaan tuota. Pertti Lehtonen on 2 vaiheella, pelaako tuota toista vapaata, laitaa ylös tulevaa pelaajaa vai ottaako kiekollista miestä, hän heittäytyy tuossa estääkseen tuon toisen pelaajan, mutta tuohon etukulmaan jää pieni aukko, mutta se on äärimmäisen hyvä oivallus hyökkääjältä, joka näkee tuon tempun ja tempaisee siitä suoraan sitten maalin alanurkkaan. Tässä maalintekijä Jali Wallsten ja siinä Kai Rautio oli pelannut itsensä pois, Lehtonen jää tilanteeseen 2-1 vastaan, kun IFK ottoi samassa ajassa sitten aikalisän. Ei vaihda kuitenkaan maalivahtia. Ja sitten tuo todella, niin kuin sanoit, Jali Wallstenin oivallus siinä mielessä, että hän tekee myöskin Sakari Lindforsta epävarma. Tuleeko syöttöä, ei tule, ja tuon epävarmuuden tilan hän käyttää hyväkseen ja ampuu armotta etukulmaan. 4-0-9 maalin syntyaika syöttäjänä Sami Wallsten, ja tämä mies Sakari Lindfors on kyllä
kaikkien jäähallissa olevien yllätykseksi varmasti joutunut 3 kertaa nöyryttymään, kun vasta vajaat 5 minuuttia on tätä ottelua pelattu. Ja jälleen tulee Jokerit. Juha Salo voimakkaasti painii Harri Tuohimaan kanssa. Kadlets ottaa kiekon takaa. Päätuomari Juholakin on jäänyt jalkoihin. Kova laukaus siniviivalta. Jokerit käyttää nyt tietysti herkeämättä. Ainakin tuota henkistä yliotetaan. Tuossa alkuhaastattelussahan Teemu Selänen sanoi, että tämä ratkaistaan henkisellä puolella. Katsotaan nyt sitten, onko Jokerit saanut niin kovan henkisen yliotteen tässä, että IFK ei siitä enää toivu. Bosik, Salo ei saa kiekkoa. Saarinen, Jukka Seppo. Taitava, mutta välillä niin oikukas keskushyökkääjä. Jos mies on todellisella pelipäällä, hän on Suomen ja monessa muussa niin kaukalossa pitelemätön, mutta sitten jonain päivänä taas potku ei kulje ollenkaan. Näin Norppa ampuu kaukaa. Boiko. IFK:lla nyt tämä Boikon johtama kakkonen, joka on 2 kertaa saanut antautua. Kolmas maalihan tuli Matti Haagmanin kentälliselle. Boiko tekee kyllä kovasti töitä. Jokerit tulee jälleen Selänne. Kiertää, pääsee siellä ohi Nuutisen, mutta Nuutinen koukkaa sitten kiekon kuitenkin haltuunsa. Kiekko keskialueelle. Nuutinen ja Sormunen, IFK nuoret puolustajat ovat molemmat. Sami Nuutinen 20, Pasi Sormunen 21-vuotias, ja niin kuin Kimmo totesi, tuo rutiinipuute saattoi kostautua noissa molemmissa Janetskin maaleissa. 5.42 pelattu ottelun ensimmäistä erää Helsingin jäähallissa. Jokerit johtaa 3-0. Ottelun ensimmäistä erää nyt pelattu 7.11 ja jäähylle IFK Jukka Seppo, joka tässä huitaa sen varsin voimakkaasti ja korkealle Jokereiden Timo Norppaa. Ja näin IFK ensimmäisen kerran tässä ottelussa alivoimalla ja tappionumeroissa 0-3, kun Darren Boiko taiteilee kiekon Jokerit päätyyn. Sellainen tulee kuitenkin toisella puolella sitten Janet Säilynoja, mutta häneltä kiekko karkaa. Kuitenkin se sitten onnekkaasti tulee Otakar Janetskille. Ja näin tämä ketju rankaisee jälleen nyt ylivoimalla. Jokerit johtaa, kun 7.29 on pelattu murskaavasti 4-0. Ja IFK on päättänyt pelata upporikasta ja rutiköyhää. Tuo tilanne lähtee tuolta kauempaa keskialueelta, kun Pepe Lehtonen yrittää saada kiekkoa tuolta, jotta se vapaana viilettää pitkin laudotusta. Mutta Teemu Selänen on nopeampi. Hän pääsee siihen tilanteeseen. Lehtonen pelaa samalla itsensä pois tuolta tilanteesta. Ja sitten alkaa tilaa tulla. Ja Teemu löytää Säilynen toiselta puolelta. Säilynen tulee ja laukaisee. Tai oikeastaan kiekko karkaa häneltä, Lindfors ei saa sitä haltuunsa ja sitten tulee Janetski paikalle ja reppu on aika auki tuolta toista sivusta. Ja tämä ketju näyttää väkkäävän tänä iltana melkoisen määrän maaleja, jos ei IFK on puolustus vaan mitenkään ryhdistäydy tuossa otteessa. Siinä tässä maalin tekee Otakar Janetski, 31-vuotias, taitava tsekkiläishyökkääjä. Sakari Lindfors torjuu kiekon eteensä ja Boris Majorov valaa henkeä. Hän tietää, että tämä tilanne saattaa olla siinä mielessä joukkueelle erittäin hankala, koska vasta 7 minuuttia pelattu ottelua, joukkue johtaa 4-0. Siinä saatetaan tuudittautua jo tässä vaiheessa varmaan voittoon ja sitten jos vastustaja saa hengen ja pelin päälle, niin voidaan olla vaikeuksissa. Tämä varmasti jos kukaan tietää Boris Majorov. Siinä mennessä kiekko luiskahtaa jo Kettererin taakse. Salo. Mutta toisaalta kun ajatellaan näiden paikallisotteluiden henkiä ja ilmapiiriä, niin kyllä tuollainen 4-0 eron umpeen kurominen on äärimmäisen vaikeaa. Se on pitkän työn tuloksena ja jos näin tulee käymään, niin silloin Jokereiden otteen täytyy kokonaan lamaantua siitä. Tietysti onnistuessaan IFK maalimaalilta pystyy sen tekemään. Joukkueessa on kuitenkin rutiinia, kun näitä herroja tässä penkin päässä katsoo. Harri Tuohimaa, Pekka Tuomisto, kummatkin siinä. Kyllä heidän rutiininsa ja nälkänsä on niin kova, että kyllä heillä riittää taistelua loppuun saakka, ja sitä paitsi IFK on asema sarjataulukossa, ei ole mitenkään vielä kirkossa kuulutettu, että joukkue 6 parhaan joukkoon selviytyy, joten pisteet ovat tarpeen tälle punapaitaisellekin joukkueelle. Ilman muuta. Näin Martikainen kiekko päätyy. Pertti Lehtonen. Haagman. Nostaa IFK-hyökkäystä. Laitinen mukana, Laitinen tekee IFK ensimmäisen maalin. No niin, IFK avaa maalitilinsä. Ja onko tämä sitten signaali myöskin IFK-pelille? Pelihän on toistaiseksi ollut täysin yksipuolista Jokerijuhlaa. Nyt IFK on ensimmäinen maali ajassa 8.18. Maalin syöttöä Matti Haagman, maalintekijä Kari Laitinen. Ja näin tämä tapahtuu sitten, kun Matti Haagman tuolta kiekon saa keskialueella. Hän ylittää rauhallisesti 2 yhtä vastaan tilanteessa tuon viivan.
Ja Jokeri puolustajan ohi heittää tuon kiekon, kun Kari Laitinen rutiinillaan hankkii itsensä aivan tuonne takatolpalle varmaan tekopaikkaan. Ketterer ei pääse väliin tuohon tarkkaan syöttöön ja Laitinen ohjaa lähes tyhjään maaliin tuon laukauksen, joten IFK on tulossa. Ja tuossa varmasti, kun tässä vielä kertaamme tuota Matti Hagmanin loistavaa syöttöä ja yhtä hyvää Kari Laitisen tilanteen hyväksikäyttöä, terävyyttä. Kyllä tässä varmasti saattoi jo olla Jokereilla lievän asteista leijumista, ei menty aivan täysillä tuohon tilanteeseen. Ja tuossakin tilanteessa Kari Martikainen heittäytyy tuohon tilanteeseen, hänkin pelaa sinne välimaastossa, hänkään ei ota tuota ylimääräistä hyökkääjää pois, eikä Kari Laitista tuolta jätä Hagmanille maalinteon vaivan, vaan hän pelaa puolessa välissä ja Hagman taas on noita satoja kertoja vastaavia tilanteita kokenut ja tietää, kun ne ratkaistaan. 4-1 numerot Helsingin jäähallissa ja todella värikkäästi on tämä jännittävä loppuun myydyn hallin seuraama paikalliskamppailu alkanut. Järvelä pystyyn Norpalle, Norppa vedetään jäähän, ei ainakaan mitään vakavampaa tuosta Sepon mailanlyönnistä ollut seurauksena. Kadlec. Ja löytää hyvin siellä sitten Seppo, mutta Seppo ei saa syöttöä haltuunsa, vaan se menee Järvelälle. Pekka Järvelä, joka juuri muutama päivä sitten täytti 30 ikävuotta, on hyvin jakanut kiekkoja tämä Jokereiden ykköskentän keskushyökkääjä tälläkin kaudella. Sitten IFK Nurminen, mutta häneltä koukataan kiekko pois ja koukataan sillä tavalla, että tulossa on tämän ottelun ensimmäinen Jokerijäähy. Jäähylle lähtee Otakar Janeski. Nyt tuo hänen pitkä taitava mailansa oli mukana pahassakin. Tässä ottelussa toistaiseksi se on vaan ollut jakamassa maalisyöttöä ja tekemässä maaleja. Ja tuossa Janeskin mailla kaataa Nurmisen. Niin ja pelaaja on hankkinut selvästi itse tuohon maalintekopaikkaan. Tosin siellä on vielä Jokeripelaaja vastassa, mutta Janetsi katsoo tilanteen vakavuuden siksi, että siihen pitää puuttua takapäin. Ja hän varmuuden vuoksi ottaa sitten pelaajan pois tuosta tilanteesta ja jättää vastuun itse lähtiessään tuonne jäähylle 4 kentälle jäävälle kanssa pelaajalle. Ja näin sitten IFK:lle avautumassa mahdollisuus. 9.29 pelattu ottelun ensimmäistä erää. Joukkue tappiolla 1-4. Rautio, Lehtonen ja sitten soi pilli. Se soi paitsion merkiksi. Aloitus viedään siniviivan keskialueen puolelle. Jokerit lähtee vastaavasti tätä ylivoimaa purkamaan. Selänne, Säilynoja, Strömberg, Immonen viisikolla. Krykov taistelee Hagmanille. Hagman ei saa pidettyä kiekkoa Jokeri puolustusalueella. Selänne koukkii sen Lehtoselle. Lehtonen laitaan. Hagman jälleen jakaa Rautio nousemassa hyökkäyksen kädeksi, mutta Selänne tulee. Sitten tulee toinenkin Jokeri. Puolustaja Immonen. Lehtonen. JFK-kuvio on varmasti aika pitkälle se, että Kari Laitinen on tuolla maalilla. Neliön keskellä ampujana. Siniviivalla Pertti Lehtonen ja Kai Rautio. Normaalisti IFK on pelannut hyvin paljon niin, että Rautio on ollut maalilla, mutta nyt siinä on nostettu Kari Laitinen, Rautio, Lehtonen, rohkea syöttö ja sitten tulee paikka väliin Teemu Selänteelle. Aivan liian näkyvä oli IFK-puolustajan syöttely tuossa siniviivalla. Selänne näki sen hyvin ja katkaisi. Sitten Krykov kiepauttaa laidan kautta, mutta Strömberg näkee sen ja painaa kiekon toiseen päähän. Aika kuluu. Vajaa minuutti enää Jokerijäähyä jäljellä. Ja kun ajattelemme IFK-asemaa tämmöisessä tilanteessa, kun joukkue joutuu pahasti jalakinteen, niin täytyy muistaa edellisen kierroksen ottelu, jossa Lukko johti jo 2-0. IFK tuli takaa ja voitti. Näin tulee Saarinen maalille ja laukaus. Laukaus tulee Kadlecille. Kadlec ampuu Tuohimaa. Pääsee nostamaan rystypuolelta Ketterer vaikeuksissa, mutta sitten siivoo Jokeripuolustus. Tuossa nimenomaan Sami Vaasten, joka on tullut jäälle. Vaastenin veljekset nyt hyökkäinä alivoimassa. Martikainen Salo puolustajina. IFK:lla Sepon kenttä. Seppo saakin itse Tuomisto kiekon. Seppo maalilla. Tuohimaa potkii kiekon Tuomistolle. Saako Tuomisto? Saa. Ja sitten sitä potkii siellä myöskin Kadlec. Jokerit purkaa kuitenkin Salo kiekko keskialueelle. Ja nyt on enää sekunteja jäljellä. Näin joukkue täysilukuiset. Janetski jäällä. IFK:n etsikkoaika ainakin tuo ylivoimamaalin suhteen kului umpeen. 1-4 numerot ja Jokerit jälleen täysilukuisena. Näin tulee Järvelä. Mutta hänet ottaa Kadlec varmasti. Pelaa miehen oikeaoppisesti. Takaa tulee Juhasalo. Kadlec jälleen oman maalin takaa.
Karnes, joka ainakin minun mielestäni, niin kuin ehkä moni muukin tsekkiläispelaaja olympiakisossa, esiintyi selvästi terävämpänä kuin mitä täällä kotoisessa SM-liigassa. Näyttää siltä, että jotenkin tsekkoslovakialaiset saivat nyt tuohon olympiajoukkueensa hengen päälle ja moni pelaaja pelasi todella hyvin ja sijoitus. Hän oli aivan mainio, eli bronssimitalit, se tuolta joukkueelta, jota ennakkoon vähän arvosteltiin ja ajateltiin, että se ei kovin hyvin tule sijoittumaan, oli aivan mainio. Boiko jakaa Nurmiselle, Nurmista vastassa Strömberg. Boiko ei saa kiekkoa heti suoraan haltuunsa, takaa tulee Immonen, joukkueen kapteeni. Ja lyöntilaukaus, Lindfors torjuu eteensä, takaa tulee kuitenkin Nuutiselta nopea käynnistys, mutta se osuu omaan puolustajaan ja jää Jokerelle. Janetski työntää Selänteelle. Janetski. Ja sitten paikka Selänteelle. Selänne harhauttaa, 2 IFK-pelaa heittäytyy eteen. Nyt vaikuttaisi jo siltä, että on lievää paniikkia, kun tämä Jokeriketju on jäällä. Nurminen ei saa kiekko yli siniviivaa, katsotaan sitten mitenkään Pasi Sormosen. Ei hänkään, rajusti taklaa Säilynoja. Peli jatkuu. Ja Janetski maalilla, mutta Selänne ei saa hänelle kiekkoa, sitten tulee IFK. Boiko pääsee ohi Strömbergin, saa kiekko maalille. Kortelainen, mutta aivan liian pienestä kulmasta yrittää Kortelainen ratkaisua. Selänne. IFK vaihtaa, Jokerit vaihtaa myöskin. Strömberg taakse Selänteelle. Jali Wallsten on tullut jäälle, Viide on jäällä ja nyt jäältä poistuu myöskin Selänne. Ryykkov harhauttelee omalla alueella, Harkaa harhauttelee Videä, mutta IFK ei pääse nousemaan. Lehtonen. Ja näin pysähtyy. IFK:lla on vaikeuksia saada kunnolla ja nopeasti avattua hyökkäyksiä. Jokerit peittää keskialueen hyvin. Näin kiekko laitaan Viidelle. Hän ei saa sitä kuitenkaan haltuunsa. Taistelee sitten kuitenkin uudelleen hyvin. Työntää Jali Wallstenille, mutta pilli soi. Paitsio. Ottelun ensimmäinen erä täällä Helsingin jäähallissa on kallistumassa loppupuolelle. Ja Jokerit johtaa maalein 4-1. Aloitukseen Jukka Seppo vastassaan. Ja sitten vaihdetaankin ilmeisesti aloitteen, ei vaihdettu. Kuvassa Bosik poistuu pukusuojaan, hän saa äsken laukauksen jalkansa. Ja katsotaan sitten mikä on valmennusjohdon ratkaisu. Jatkaako Jokerit viidellä puolustajalla. Järvelä ottaa hyvin kiekon haltuunsa Juha Salo. Salo ampuu ja ampuu maaliin. Tuo oli kyllä aika helppo maali. 2 syötöllä pelattiin tekopaikka Juha Salolle, eikä tuo laukauskaan kyllä niin kovin kaksinen ollut. Ja mikä on merkittävintä tuossa keskialueella, kun hyökkäystä lähdetään valmistelemaan, tuo kiekko tulee ilmassa Pekka Järvelälle, joka nappaa sen käteensä. Ja nythän uudet säännöt sallivat tuon, että pelaaja ottaa kiekon alas toisin kuin ennen. Ja hän ottaa sen rauhassa alas, syöttää Juha Salolle. Ja Juha Salo on hyvä maalintekijä. Hän on hieman näkymätön puurtaja, tekee sitä niin sanottua likaista työtä, omaa laitaansa pitää, harjostaa pelaajia, mutta hän on erittäin hyvä maalintekijä. Tällä kertaa Lindfors kyllä myöhästyy hieman tuossa torjuntaan lähdössä, eli hän siirtyy ja samaan aikaan paukahtaa tuo laukaus ja längistä. Se menee tällä kertaa sisään sinne. Maalintekijän kuvan näette tässä. Juha Salo, 26-vuotias perusjokeri, vie oman seuransa nyt joku ensimmäistä erää pelattu 14.56. 5-1 johtoon Järvelä Strömbergin syöttäjät. IFK jälleen 4 maalin päässä. Tuo Kari Laitisen tekemä maali antoi hetkeksi piristystä ja toivoa IFK-leiriin, mutta nyt on tuo toivo jälleen ainakin tässä vaiheessa tipotiessään. Jokerit johtaa 5-1, kun näin kikkailee kiekon kanssa Antti Törmänen, joka on tullut jäälle. Antti Törmänen, joka on kärsinyt flunssasta, on ollut viikon verran jäältä pois. Ja tästä syystä Jokereiden valmennusjohto ei ainakaan aloituskentällisiin häntä uskaltanut panna mukaan, mutta nyt ilmeisesti katsotaan, että peli on sellaisessa vaiheessa, että voidaan testata, minkälainen on Antti Törmäsen kunto. Ja sitten verryttelee jo IFK:lta Mikael Granrud. Tämä oli kyllä oikeastaan, Kimmo, aihe, jota tuossa jo jonkun aikaa sitten arvelinkin, että tuleeko muutoksia IFK-maalivahdin päähän. Sakari Lindfors, niin kuin sanoit hetki sitten,
on ollut sikäli erittäin epäkiitoisessa asemasta. Hänelle ei ole tullut käytännössä katsoen laukauksia ollenkaan muuta kuin nuo maalilaukaukset. Aivan, nuo maalilaukaukset tulevat sieltä sitten ja menevät maalin perukoille. Se ei mitenkään henkeä nosteta ja Sakari Lindfors on pari kertaa ollut sillä mielellä, että hänelle riittäisi tämä ottelu. Hän ei saa virettä päälle millään tuonne ja kun nuo yksittäiset harppunan hyökkäykset tulevat ja laukaukset, niin onkin vaikeita kun ne olevat, kun nytkin tulee taas jälleen maalilaukaus. Hänen tehtävänsä on melkoin mahdoton tuolla Avonais IFK-puolustuksessa ja kyllä varmasti todennäköistä on, että Mikael Granlund kohta luistelee tuonne hänen paikkaan. Sami Valsteen. Tuossakin oli selvä epätietoisuus IFK-leireissä. Kyllä sekaannus on melkoinen. Siinä oli 2-3 IFK-pelaajaa. Kukaan ei mennyt ottamaan kiekkoa takaa. Tuli Sami Valsteen pitkältä ja nappasi sitten kiekon Martikainen keskialueelle. Tavoittelee Sami Valsteen ja Pertti Lehtonen. Hän työntää sen Kryykkoville, mutta Kryykkov ei saa ja Jokerit tulee jälleen. Valsteen. Viide on siellä karvaamassa kovasti Valeri Kryykkovia, vanhaa seuratoveria. Kryykkov vie kiekon kuitenkin kulmaan. Viide ei saa häneltä kiekkoa pois. Pertti Lehtonen. Mutta jälleen tulee väliin Jokeri. Kari Martikainen nousee maalille. Tuleeko paikka? Tulee Arisalolle. Arisalo ampuu. Kiekko pomppii. Todella sekaisin on IFK:n puolustuskuvia. Tällä hetkellä Jokerit pyörittää kiekkoa mielimäärin. Tuolla toisessa tilanteessa sitten Sami Valsteen kikkailee yksinään. Kryykkov roikkuu hänessä kiinni. Arisalo eikä saa taklattua myöskään Kai Rautio häntä. Lehtosella kiekko maalin takana. IFK:lla todella suuria vaikeuksia nousta omasta päästä. Sitten kiekko keskialueelle. Luovutetaan ikään kuin vapaaehtoisesti Jokereille. Mennään vaihtamaan. Martikainen pyörittelee kiekkoa. Saa sen takaisin. Ström. Näin. Norppa. Järvelä harhauttelee. Siirtää kiekko laittaa Norpalle. Ja nyt näyttää Jokerilla melkein olevan sellainen fiilis tuolla kentällä, että tehtiin mitä tahansa. Kaikki onnistuu, kiekko kulkee todella, pelaajat totta kai nauttivat tästä 5-1 johtoasemasta. Ja mikä heitä helpottaa pelaamista on se, että IFK:lla on, niin kuin sanoit, on epätietoisuus nyt liikeradoistaan ja tuolla on runsaasti tilaa tuolla liikkua ja aina mennä vapaaseen paikkaan. Ja kun vapaaseen paikkaan pistää, niin Jokerit pelkästään luistelemalla vaan hoitelee tilanteita. Ja nyt sitten Timo Norppa on jo toisen kerran tuossa saavana osapuolella tässä ottelussa. Tällä kertaa koukkaajana Simo Saarinen, joka ottaa sitten kiekon itselleen. Mutta tuo koukkaus tuo 2 minuutin rangaistuksen ajassa 18.05. Korkea maila jäähysyy. Ja ainakin Jokerin yleisöä täällä hallissa naurattaa. En tiedä, että ovatko nuo pois siirtyvät katsojat IFK-kannattajia. Harri Rindelillä on todella syytä huoleen joukkue. Ja peli on tosiaan puuduksissa niin kuin se oli ymmärtääkseni Lukkoa vastaan. Sä olet Lukkopelissä katsomassa täällä ja alkuhan oli IFK:lla mahdollisimman tahmea siinä. Ensimmäinen erä oli siinä, mutta silloin vastapuolella Lukko onneksi ei käyttänyt IFK-passiivisuutta hyväkseen. Sitten IFK tuli voimalla ja ryminällä kahdessa seuraavassa erässä ja käänsi ottelun. Ja tietysti aikaahan tässä on vaikka kuinka paljon, mutta kyllä otteiden on todella totaalisesti muututtava. 5-1 numerot. Jokerit lähtee jälleen selänteen säilyneen ja voimiin hakemaan lisämaaleja. Janetski siirtää taitavasti. Siinä oikein IFK-hyökkäjätkään uskalla mennä päälle. Sitten kova laukaus. Lindfors torjuu. Hyvä jatkotilanne. Janetski, Strömberg ja sieltä ampui Immonen todella kovaa. Tästä lähtee tuo tilanne. Selänne tuo lauko eikä Immonen ja hyvä torjunta nyt Lindforsilta ja siinä on myöskin Pertti Lehtonen varmistamassa sitten, että mahdollisiin irtokiekkoihin eivät viholliset pääse. Aloituksen Janetski. Häntä vastassa Darren Boiko. Strömberg. Janetski, Strömberg. Jälleen taitavaa kiekon siirtelyä. Maalin kulmalla Säilynoja, Selänne. Strömberg. Ja Immonen on siinä 4 keskellä. Strömbergin laukaus menee hiuksen hienosti ohi maalin. IFK puolustusneliö on toistaiseksi kestänyt hyvin. Minuutti vielä rangaistusta jäljellä. Tuomisto ottaa kiekon. Jokerit pitäisi kuitenkin viivan oikealla puolella. Maalilla Selänne. Immonen, Strömberg, Janetski. Ja Immonen hiipii taas tutulle paikalle 4 keskelle. Selänne. Selänteen kova laukaus. Immonen pääsee palautuskiekkoon. Mutta hyvin ottaa Strömberg. IFK ei saa purettua toiselle puolelle Selänteelle. Säilynoja
Jokerit on pitänyt nyt koko tuon rangaistuksen ajan kiekko IFK-alueella. Huono syöttö Selänteeltä, Lehtonen saa mailansa väliin. Boiko ja Tuomisto IFK:lla edelleenkin hyökkäjinä, Karles Lehtonen puolustajina. Sitten yrittää siinä Sälynöellä ehkä vähän liiankin rohkeata syöttöä ja näin tilanne purkautuu ja päättyy ottelun ensimmäinen erä. 4 sekuntia ja vielä jäähyä jäljelle ja Jokerit on ottanut todella selvän johtoaseman tässä ottelussa. Ensimmäinen erä Helsingin jäähallissa, Jokerit IFK, Jokereiden 5-1 johto. Kuuman paikalliskierroksen 20 peliminuutin jälkeiset tilanteet ovat seuraavat. IFK Jokerit siis 1-5, Tampereella Ilves Tappara 0-1, Joensuussa Joensuun Kiekkopojat Hokireipas 0-0, JYP HT Kalpa 3-0, Lukko Ässät 2-0 ja Turun Palloseura Hämeenlinnan Pallokerho 1-2. Ja katsaus maalintekijöihin: Teemu Selänne 2 kertaa heti alkuun, Jali Valsteen 0-3, Janetski 0-4, Kari Laitinen kaventaa ja Juha Salo muuttaa ottelun ensimmäisenä numeroiksi 1-5. Ilves Tappara, Jiri Kutšera on Tapparan maalintekijä. Joensuussa taas maaleja ei ollut lainkaan ensimmäisessä erässä, kun taas Jyväskylässä Juha Riihijärvi, Joni Lius ja Marko Virtanen ovat kotijoukkueen maalarit. Ja Lukko Ässät kotijoukkueelle maalaavat Timo Saarikoski ja Harri Suvanto. Ja TPS HPK Vesa Karjalainen 0-1, Esa Keskinen tasoittaa, mutta Radek Toupal vie vieraat 1-2 johtoon. Ja lopuksi vilkaisu Vekmanin teräskatteisiin. Suomessa oleva tyytyväisyys Vekmanin teräskatteisiin täyttyy ja toimitukset liikkuvat nopeasti. Antaa tulla vaikka navakkaa koillisen välistä tuulta. Terästiili ja teräsaateli kestävät. Ne ovat Vekmanin taattua laatua. Mitä korkeampi profiili, sen näyttävämpi ja vedenpitävämpi. Säät vaihtelee, Vekman pysyy. Tule Prismaan. Miksikö ostan Prismasta? No täällä hinnat ovat pysyvästi edulliset ja täältä saan kaiken. Ja ostaminen on helppoa. Uusi Prisman kuvasto on ilmestynyt. Tule ja tee elämästäsi pysyvästi edullista. Hei, tosi stadilainen ei sotke. Kanadalaisen kansallisen vaikuttajan ja entisen ammattilaisjääkiekkoilijan Ken Drydenin johdolla vie kolmonen teidät jääkiekon kiehtovaan maailmaan. 4-osainen dokumenttisarja pyörähtää käyntiin Kolmosella lauantaina 14. maaliskuuta. Ja sarjan ensimmäisessä osassa ovat mukana myös Jari Kurri ja Jyrki Lumme. Itäisen naapurimme muuttunut yhteiskunnallinen tilanne on rakennettu uusia asetelmia myöskin jääurheiluun ja jääkiekkoon. Baltian vanha perinteikäs jääkiekkourheilu on heräämässä, mutta siihen tarvitaan toki myöskin ulkopuolista apua. Matti Kerttunen Suomesta on apua nyt lähdössä Baltiaan kiekkorekan muodossa. Miten tämä idea syntyi? Muutama vuosi takaperin meillä Järvenpäässä kävi virolainen juniorijoukko pelaamassa turnauksia ja todettiin, että poikien varustetaso on todella heikkoa. Siitä virisi ajatus, että kerätäänpäs kaikki vanhat varusteet, mitä meillä jää nurkkiin, vintille, kellareihin ja annetaan ne pojille mukaan. Se oli ensimmäinen askel tässä. Tiit Karuks, joka paitsi olet Viron radion urheilupäällikkö, myöskin Estin jääkiekkoliiton varapuheenjohtaja. Tämä apu tulee varmasti tarpeeseen. Se tulee varmasti tarpeeseen ja se otetaan vastaan erittäin iloisin mielin, koska meillä on kavereita, jotka haluavat harrastaa jääkiekkoa niin Virossa, Latviassa kuin Liettuassa, mutta tämä varusteiden puute on erittäin iso tällä hetkellä. Eli koko Viron ja Baltian jääkiekko-urheilu on voimakkaassa nousussa? No, toivotan näin. Matti Kerttunen, miten sitten halukkaat pääsevät mukaan tähän keräykseen? No nyt tämä varsinainen suurkeräys sitten ideoitiin Hannu Kauhalan kanssa yhdessä Kiekkolehdessä ja päätettiin, että otetaan koko Baltian maat tähän mukaan ja lähdetään teemalla varusterekka Baltiaan. Nyt viimeisessä Kiekkolehdessä, joka ilmestyi tammikuussa, oli selvät ohjeet kaikille jääkiekkoseuroille ja niiden joukkueille, miten toimitaan. Ja nämä toistetaan nyt
ensi viikolla tulevassa uudessa kiekkolehdessä. Ja sieltä löytyy ohjeet kaikille, miten lähtee toimimaan. Se, miten sitten varsinainen, voisiko sanoa tällainen jääkiekkoystävä, joka ei kuulu seuroihin, toimii. Minun nähdäkseni kaikista selvin tapa on se, että otatte yhteyttä paikalliseen seuraanne. Sieltä löytyy ohjeet, miten te voitte hyödyntää tätä keräystä. Ja näin siis koko Suomen jääkiekkoväki mukaan nostamaan Baltian jääkiekkoa. Se varmasti edistää myöskin meidän omaa urheiluamme ja kansainvälistä kanssakäymistä. Näin on toinen erä valmiina alkamaan täällä Helsingin jäähallissa. Numeroissa IFK 1, Jokerit 5, kun IFKlla vielä 4 minuuttia rangaistusta Simon Saarisella. Ja IFK on vaihtanut myöskin maalivahtia. Sakari Lindfors sai tarpeekseen ensimmäisen erän jälkeen ja maalilla on nyt Mikael Granlund. IFK on vanhoja juniorikasvattaja, joka Grankulan IFK ja TPS kautta nyt sitten palasi IFK:hon. Tällä kaudella oli viime kaudella nuorisomaajoukkueen kantavia voimia. Nyt sitten täällä Helsingin jäähallissa vaikeassa tehtävässä, tai tietysti sikäli helpossa, että 5 maalia mennyt taakse. Mitään suuria odotuksia ehkä enää ole, kun Pekka Tuomisto nostaa kiekkoa maalille. IFK hakee heti todella upean alun tälle. Ja tämä on juuri sellainen alku, jota IFK nimenomaan tässä vaiheessa ottelua tarvitsee. Ensimmäinen hyökkäys ja maali, 30 sekuntia ja IFK tekee toisen maalin. Ja siinä jokeripuolustajat eivät saa kuriin IFK:n hyökkääjä Pekka Tuomistoa. Vahva puolustaja ja Kari Martikainen hän yrittää ajaa kiinni, pitää toisella kädellään, mutta Pekka Tuomisto pääsee syöttämään. Ja kun samaan aikaan 2 jokeripelaajaa ei sitten saa aisoihin Pertti Lehtosta, joka rohkeasti on noussut tuonne ylös, niin Lehtonen tuikkaa tuosta maalin mennessä tuon tasoituksen. Ja tuo pelaaja ei olekaan Martikainen, joka tuota pelaaja yrittää ottaa pois sitä, vaan se on Heikki Riihijärvi ja Martikainen on tuossa maalinnassa. Mutta joka tapauksessa IFK on ottanut salamaalun tähän toiseen erään ja nyt sitten nähdään, muuttuuko pelin juoni tässä toisessa erässä. Ja sitten tuo maalintekijä ei ollut Pertti Lehtonen, vaan IFK on, sanoisiko Mr. Jekyll and Hyde, Jukka Seppo, joka tässä tapauksessa nyt oli nimenomaan väläytteli niitä erinomaisia osaamisia, parhaita puoliaan. 0-30 pelattu ottelun toista erää, 30 sekuntia ja IFK salama-alku on tuonut heti maaliin. 5-2 johtaa Jokerit. Janetskin ketju jäällä, se ketju, joka ensimmäisessä erässä vastasi valtaosasta Jokereiden maaleista. Strömberg tulee ja ampuu ja Mikael Granlund joutuu torjumaan ensimmäisen kerran. Sellainen vastaan Rautio. Janetski taklataan irti tilanteesta ja Granlund peittää kiekon jäähän. 58 sekuntia pelattu ottelu toista erää. Numerot Jokerit 5, IFK 2. 2 kokenutta keskushyökkääjää Pekka Järvelä ja Matti Haagman aloituksessa vastakkain. Järvelä potkii sitten loppujen lopuksi kiekon Riihijärvelle. Saa sitten itse uudelleen vastassa Lehtonen. Kääntää hyvin taakse. Takaa tulee Norppa ja tekee maalin. Siinä pelasi kyllä Pekka Järvelä todella hyvin Timo Norppa vapaaksi. Yllättävän helposti oikeastaan tuohon miinaan meni Pertti Lehtonen. Ja siinä IFK:lla oli puolustuksen vajuuta, vajaamiehitys siinä mielessä, että siinä on Jarkko Laiho, joka on tuolla toisena tuossa tilanteessa. Ja hän pelaa itse asiassa oikeastaan yli, hän tulee ja torppaa tuossa tuon ja antaa silloin mahdollisuuden tuolla Jokerin vapaalle hyökkääjälle ja Timo Norpalle tulla tuolta kaikkien takaa. Ja hän tulee aivan vapaasti tuosta ja sitten heittää yllättäen etukulmaan. Timo Norpan kanssa oli puhetta viime kierroksen ottelusta, kun hän oli Tampereella pelaamassa. Hänellä oli pari kertaa maukas maalintekopaikka, jolloin hän viivytteli turhaa, lähti kiertämään maalivahtia ja hän sanoi, että nyt täytyy sitten seuraavan kerran, jos paikka tulee, niin ampua suoraan etukulmasta sisään ja nyt tehtiin sitten juuri tällä tavalla. Tämän näköinen oli maalintekijä Timo Norppa, Joensuussa jääkiekko-oppissa saanut hyökkääjä, 26-vuotias, joka on Jyväskylän kautta löytänyt tiensä Jokereiden aloituskenttään, ykköskentälliseen ja nyt sitten iskee Jokerille 6. maalin, kun reilut 3 minuuttia pelattu tätä ottelun toista erää. Siinä oli jälleen IFK-puolustuksessa Pertti Lehtonen sikäli yksin, että hänellä oli tuollainen 2-1 vastaan tilanne. Rautio pelasi itsensä ulos vastustajan siniviivalla ja sitten taitavasti jättösyötöllä Pekka Järvelä rakensi Timo Norpalle maalintekopaikan ja Norppa veti ohi Granlundin. Eli IFK:lla sama tilanne kuin erän alussa. 4 maalin tappioa, mukaan Pasi Sormunen iskee kiekon takaisin Kettererille. IFK on luisteluttanut uusia miehiä tähän toiseen erään mukaan. Siellä on ollut viltissä ensimmäisessä erässä Petro Koivunen, Jarkko Laiho, Kim Ahlroos. Heistä nyt Koivunen ja Laiho ovat olleet jäällä. Koivunen pelaa
tällä hetkellä tässä Boikon ja Mika Kortelaisen rinnalla Juha Nurmisen paikalla. Boikolle kiekko pystyyn, mutta Valtteri Immonen on taitavampi. Kieputtaa, saa kiekko keskialueelle. Ehtiikö Janetski ennen Granludia? Ehdi. Granlund panee kiekko laitaan Kortelaiselle. Mutta Janetski taiteilee siellä kahta IFK-laista vastaan. Sitten saa Selänne kiekon, mutta hyvin ottaa Sormunen hänet erittäin hyvin. Vartaloa käyttäen pois pelistä. Kiekko kuitenkin IFK kannalta sitten toiseen päätyyn. Ja pitkäksi 4.35 pelattu ottelu toista erää. Jokerit johtaa täällä Helsingin jäähallissa 6-2. 8.23 pelattu nyt ottelu toista erää, kun Jäähylle Pekka Tuomisto. Numerot Jokereille 2-6 ja tuossa tuo tilanne tulee Sami Wallsteinin kanssaan, siinä kovaa taistelua jäädään ja tuo nyt oli vähän semmoinen tilanne, että kummalle siitä Kimmo Jäähy annetaan. Sami Wallstein ajoi aika lujaa tuohon tilanteeseen, hänen mainansa oli suhteellisen korkealla ja Pekka Tuomisto nähdäkseni puolusti itseään tai suojeli varsinaisesti itseään ja tuo mailla kopahtaa sitten Samin päähän, josta Samin mailla vielä nousee sitten omista käsistäkin ylös, mutta näin tässä nyt nähtiin sitten yksi rikkoja tässä tilanteessa ja IFK pääsee pelaamaan alivoimaa edelleenkin. Seppo Laitinen ovat IFK:n hyökkäjät ja Jokereilla Janeskin ketju. Selänne, Säilynoja, eikä olekaan vaan Wallsteinin veljekset ja Teemu Selänne on tuotu siihen. Martikainen ampuu, mutta hukkaa kiekon, eli Selänteen jälleen myötä pidin itsestään selvänä, että sinne tulevat myöskin Janeski ja Säilynoja. Ja jälleen tulee Jäähy ja nyt tulee Jäähy jälleen ilmeisesti IFK:lle poikittaisesta mailasta. Siinä työnnetään pahasti Sami Wallstein jäähän. Onko näin? Ainakin kun IFK sai kiekon, vihellettiin peli poikki ja kyllä näin on. Siinä painaa Kadles Wallsteinin jäähän, Sami Wallsteinin ja näin Jäähyn Rahamir Kadles. Tässä tuo tilanne vielä uudelleen. Ja kun 9.04 pelattu ottelu toista erää, IFK-tilanne tulee entistä tukalammaksi. 1.18 rangaistusta jäljellä vielä edellisestä tilanteesta Pekka Tuomistolla. Siellä joukkueiden valmentajat ottavat pelaajansa kuin ikään kuin aika lisällä. Jokerit asettaa jäälle Järvelä ketjun, Salojärvelä. Ja nythän Bosik ei ole siellä puolustajana, koska hän on loukkaantunut. Siellä on Valtteri Immonen ja sitten Heikki Riihijärvi. Ja IFK:lta tulee kaksi puolustajaa, tulee Pertti Lehtonen, Kai Rautio ja hyökkääjäksi Darren Boiko. IFK:lla oli tuossa äskeisessä tilanteessa ilmiselviä vaikeuksia niin kuin koko iltana tuossa alivoimatilanteessaan saada kiekkoa omasta alueeltaan pois. Jokerit on pystynyt näitä ylivoimatilanteitaan hallitsemaan siten, että kiekko on pysynyt vääjäämättömästi hyökkäysalueella. Ja samasta tilanteestaan tuossa äskenkin oli kysymys, eli IFK kuppasi kiekon kanssa niin kauan, kunnes tuo vaarallinen tilanne tuli tuonne ja sitten Kadletsin oli pakko ottaa tuo Jäähy ja tilanne on vaan entistä tukalampi, kun kolmella pelataan viittä vastaan, joukkuetta vastaan, jolla tänä iltana on onnistunut lähes kaikki. IFK:lla on aloituksen joukkueen paras aloittaja Darren Boiko, joka yleensä tuollaisiin vaikeuksiin aloituksiin tuotetaan. Joka tapauksessa Järvelä voittaa. Riihijärvi on näköjään se pelaaja, jonka Jokerit asettaa maskiksi. Ja sitten vetää Pertti Lehtonen pahasti Riihijärven jäähän, mutta ei tiedä mistä syystä tuossa. Se vaikutti jopa selvältä keihästykseltä, mutta Pertti Juhalo, joka oli hyvin paikalla, ilmeisesti ei kuitenkaan sitten siitä syystä, kun IFK:lla on nyt 3 pelaajaa enää katsonut aiheellisesti rangaista. Ainakin Pertti Juhola on meille uhannut, että selostetaan mitä selostetaan tänä iltana, niin hänellä on kaikki nämä nauhalla. Ja ehkä sitten Pertti Juholakin katselee joskus tämän nauhalta ja näkee tämän tilanteen ainakin siten, kuten me näimme. Siinä oli hieman tuomaisen keihästyksen makua, mutta ei tuo niin kovin vaarallinen tilanne loppujen lopuksi ole. Sitten kaatuu Rautio. IFK-kolmio pienenee kaiken aikaa. Sitten siellä maalla Nordback, jota Rautio ahdistaa. Toistaiseksi Jokerit ei ole saanut selkeätä vapaata maalintekopaikkaa. Sitten yritetään semmoinen saada Juha Salolle. Sitten ampuu Riihijärvi, mutta ampuu karkeasti yli. 15 sekuntia vielä Tuomiston rangaistusta jäljellä. Yksinäisenä pelaajana siniviivalla Valtteri Immonen, Keisarin paikalla syöttelijänä. Salo, Järvelä tuolla sivustoilla, Norppa, Riihijärvi maalilla. Salo, aika kuluu. Jokerinen kannalta hukkaan, IFK:n kannalta voitoksi. Eikä laukausta tule vieläkään. Sitten Valtteri Immonen, sitten Järvelä. Ja sitten pyritään saamaan Salolle puhdas laukaisupaikka, sitä ei koskaan tule. Päinvastoin koukitaan siellä sitten Rautiota, Tuomisto ja huonoja syöttöjä puolin ja toisin. Tuomistolta Immoselta, näin kiekko keskialueella. Parikymmentä sekuntia rangaistusta jäljellä vielä Kadletsilla ja IFK:lla. Järvelä. Jokerit pelaa nyt tietysti kuin joukkue 4 maalin johtoasemassa pelaa, jolla on 2 pelaajaa ylimääräistä. Silloin jonkinlainen velttous tulee otteisiin ja se on tullut nyt ja IFK:lle paikka. Tuomisto
Ja Lehtonen tulossa mukaan, Tuomista ampuu, mutta ampuu päin Immosta. Immonen peittää sen hyvin. Ja näin sitten IFK on täysilukuinen ja tilanteesta paitsio. 11-12 pelattu ottelun toista erää. Jokerit johtaa 6-2. Vakavan näköistä katsomoa ja pientä keskustelua sitten kentällä, mitä tuossa oikein tapahtui. IFK-pelaajisto ei ole kovinkaan tyytyväinen tilanteeseen. Katsotaan sitten mihinkä päin Juhola vie aloituksen. Aloitus on tuosta IFK-siniviivan tuntumasta. Mika Kortelainen tuntuu olevan vielä tyytymätön tämän miehen Pertti Juholan ratkaisuihin. Joka tapauksessa aloitukseen Janetski. Ja häntä vastaan sitten pikkuhiljaa sieltä Darren Boiko, kun mies on saanut vaihdettua itselleen ehjän mailan. Janetki Boiko. Boiko voittaa. Sormunen kiekon perään. Jokerit ei tule kovinkaan ahneesti päälle tällä hetkellä. Peittävän laukaisupaikat ja laidat. Sormunen. Sitten Sami Nuutinen pystyyn vanhalle seuratoverilleen Petro Koivuselle. Molemmat miehet ovat Kiekko Espoon kasvattajia. Kiekko Espoon noiden mahtavien ikäluokkien nuorten mestareita niin B- kuin A-junioreistakin. Boiko. Selänne ottaa hyvin kiekon haltuunsa, mutta sitten hukkaa sen Nuutiselle. Sormunen. Immonen, jolla on nyt tuttu puolustaja pari Strömberg. Janetski. Ja pysäyttää jälleen ja vetää väliin ja siinä oli varsin lähellä säilynyt ja saada mailansa väliin. Immonen harhauttaa yhden IFK-miehen, harhauttaa toisen ja sitten on ohjaamassa jo maalilla Selänne Säilyno ja sitten ampuu helpon maalin. Ainakin se näytti helpolta maalilta tuo Immosen veto, mutta saattaa olla, kun katsomme hidastuksesta, että siinä Mikael Granlund ja Strömberg tuo ampujan eikä Immonen suikaan, että siinä Granlundilla on sen verran maskia, että hän ei heti pääse tuohon laukaukseen mukaan. Todennäköisesti näin käy, että tuossa IFK:n puolustus seikkailee hänen näkökentässään, ja näin kun tämä syöttö tuolta maalin takaa tulee, siinä yksi pelaaja heittäytyy, toinen yrittää peittää tuota laukausta, ja nyt kun me näemme täältä näin, niin Granlundin tehtävä ei kyllä mitenkään mahdottoman helppo tuolla ole, se menee vielä tuon IFK:n pelaajan jalkojen välistä, joka pysyy pystyssä tuossa tilanteessa, eli Granlundin reaktioaika tuohon tilanteeseen on äärimmäisen lyhyt, ja näin hän joutuu antautumaan. Mika Strömberg, jonka nimi on myöskin Quebecin NHL-joukkueen listoilla. Hän on Quebecin varauksia. On meidän suuria tulevaisuuden toivoja puolustajana. Ajassa 32-23 hän iskee Jokereiden 7. maalin. Säilynö ja Selänne syöttäjinä. 12-28 pelattu ottelu toista erää. Tuossa vaiheessa Jukka Seppo, joka jo sytytti erän alkuvaiheessa IFK-toiveita, syöttää Saariselle. Takaa tulee Kannets, mutta tukehtuu IFK Jokereiden siniviivaan. Katsotaan sitten miten käy Harri Tuohimaan. Saarinen ampuu ohi ja Seppo jälleen taitavana ohjaamassa, mutta ohjaa ohi. Kiekko keskialueella. Martikainen potkii, mutta potkii kiekon katsomoon. Jukka Seppo tulee aloitukseen. Ja häntä vastassa Janetski. IFK on siis vaihtanut. Jokerit jättää Janetskin ketjun edelleenkin jäälle. Seppo voittaa. Tuomisto ja Tuohimaa ovat tänään siis laidoilla. Immonen. Selänne ei saa kiekkoa haltuunsa, mutta ei sitä saanut IFKkaan. Janetski yrittää purkaa. Sitten kiekko Kannetsille, joka kääntää se taaksepäin Saariselle. Simo Saarinen, joka oli olympiaturnauksessa, mutta oli varsin epäonninen, kärsi siellä vatsataudista, eikä ollut pelikuntoinen monessakaan ottelussa. Kannets, joka nyt syöttää, oli sen sijaan erittäin hyvässä pelikunnossa. Eräs tsekkien pronssijoukkueen tärkeimpiä lenkkejä. Harhauttelee ja hakee sitten sieltä toiselta puolta Seppoa. Seppo uudestaan maalille. Jokerit purkaa. Selänne vastassaan Kannets. Selänne ampuu maalin.
yllättävä laukaus suorasta luistelusta. Ja niin kuin tuossa aikaisemmin totesimme, tänään kulkee Jokereilta kaikki. Näin syntyy 8. maali. Niin, ja tämähän merkitsee sitä, että Teemu Selänne tällä kaudella ylittää jo 30 maalin rajan, melkein 31 maalia on nyt takana hänelle. Ja kun näitä maalintekijöitä jossain vaiheessa katselimme, niin tällä kaudella on ainoastaan 8 pelaajaa, jotka uransa jossain vaiheessa ovat tuon 30 maalin rajan ylittäneet tässä liigassa. Ja näin lähtee Teemun 3. maalin veto aivan tarkasti takanurkkaan. Hän pääsee tuolle lempiampumaan paikalle, jos näin voidaan sanoa, eli tuosta Pietisteen kaaren paikalta hän antaa tuon tyttönsä puhua. Oikeakätisenä pelaajana näkee tuon tapakulman auki ja sinne se viuhahtaa ja Granlund on voimaton. Syöttäjä Mika Strömberg, eli hän joka kiekon Teemulle vauhtiin syötti. 36-16 pelattu tätä ottelua täällä Helsingin jäähallissa ja sen toista erää siis 16-16. Jokerit johtaa 8-2. Laitinen, Haagman, Laiho ketju IFK:lla nyt jäällä. Ja Jokerilla vastaavasti Vaasteenin veljekset Tommi Viide, jolla juuri nyt kiekko Viide taakse Ari Salolle. Salo pystyy Jali Wallstenille. Jali Wallsten, joka, kun tuossa puhuin hänen jääkiekon vaellusvuosistaan, on ehtinyt kokeilla myöskin pohjois-amerikkalaista ammattilaiskiekkoilla. Mies oli Minnesotan organisaatiossa, ei kuitenkaan NHL:ssä päässyt yhtään ottelua pelaamaan, mutta pelasi sitten kovissa farmisarjoissa. Viide työntää Sami Wallstenille, joka on paitsiossa. Näin pelikatko. 16 minuuttia reilut pelattu ottelun toista erää. Jokerit johtaa 8-2. Eikä ihme, että Jokeriliput täällä jäähallissa liehovat korkealla. IFK-liput tässä vaiheessa pistetty pussiin. Seppo Janetski aloituksessa vastakkain, kun kohta 19 minuuttia pelattu ottelun toista erää. Numerot Jokerille siis 8-2. Strömberg, Jokereiden 8. maalintekijä, harhauttelee, mutta saa kiekon takaisin Immoselle. IFK, Seppo, hyvä avaus Tuomistolle, mutta Tuomiston ottaa hyvin. Strömberg näkee, mihinkä syöttö tulee ja lukee sen tilanteen niin, että pystyy estämään vartalolla erinomaisesti Tuomiston. Näin sitten Selänne. Siinä sitten miehet sekautuvat toisiinsa, Selänne ja Janetski. 19-22 pelattu ottelun toista erää, kun pelikatko paitsion merkiksi vihelletään IFK siniviivan tuntumasta. IFK vaihtaa jälleen Haagmanin ketju. Nyt siis tässä toisessa erässä kokoonpanossa Laitinen, Haagman, Laiho. Puolustajina Rautio ja Lehtonen. Jokerilla jatkaa edelleenkin Säilynö ja Janetski Selänne. Tempo on nyt ollut tässä erän loppuvaiheella sen verran hidas, että mikä on jatkaessa. Raution syöttö Laitiselle. Rautio nousee itse hyökkäykseen, Selänne tavoitteli Janetskia. Janetski saakin vielä tuostakin taitavasti vipattua sen, mutta sitten välissä Lehtonen. Haagman. Ja odottelemaan syöttöä tuonne maalin nurkalle. Laiho yrittää vääntää sitä maaliin. Janetski pitkinen mailoinen taiteilee ja muutaman sekunnin päästä päättyy ottelun toinen erä. Se päättyy tarkalleen sanottuna nyt. Ja se päättyy täällä Helsingin jäähallissa Jokereiden johtaessa ottelua IFK:ta vastaan maalein 8-2. 2 erää pelattu kuumissa kilpailuissa ja näin näyttää tilanteet. IFK Jokerit 2-8, Ilves Tappara 1-2, Joensuun Kiekkopojat Hoikkireipas 2-2, JYP HT Kalpa 4-0, Lukko Ässät samoin 4-0 ja TPS HPK 2-3. Ja sitten maalintekijöihin. Helsingissä Jukka Seppo kaventaa 2-5, Timo Norppa 2-6, Mika Strömberg 2-7 ja Teemu Selänne 2-8. Tampereella Timo Siusi vie vierasjoukkueen 0-2 johtoon ja Juha Järvenpää kaventaa 1-2. Joensuussa tehdään 4 maalia. Jouni Westerman, Rotislav Vlah tekevät kotijoukkueelle ja Toni Sihvonen, Marko Jantunen vierasjoukkueelle. JYP HT Kalpa, meidän ainoa maalintekijä Vesa Kuha ja Lukko Ässät Mika Alatalo ja Jari Torkki tekevät kotijoukkueelle jo 4-0 johdon. Ja Turussa Mikko Mäkelä tasoittaa pelin 2-2, kunnes Timo Nykop vie vieraat 2-3 johtoon. Mä näen muuten tänään tosi kauniita ulko-ovia. Onko ne meidän ovet tilattu?
Ennen kuin valitset, tutustu uusimpaan Avec-mallistoon. Muistathan, että myös valmistaloihin voit valita haluamasi ovet. Avec-ovet, ne laadukkaat kotimaiset, myös omalta kauppiaaltasi. Yllä! Sohva ja vuode! Vuodesohva Sofi vain 990. Tuusulan suurhallista. Tule Prisma Automarkettiin. Malmille ja Tikkurilaan. Ratkaisevaa edullisuutta ja selkeää asiointia. Kaikki mitä perheesi tarvitsee. Tule ja tee elämästäsi pysyvästi edullista. Tämä mies on juuri lopettanut tupakoinnin. Lopullisesti. Ei täriseviä käsiä, ei hermostunutta nykimistä, ei edes nikotiinin himosta laajenneita pupilleja. Älä jauha lopettamisesta. Tee se lopullisesti. Nicoretti. Kolmosen Knockout Clubissa perjantaina 13. maaliskuuta vastakkain Chris Eubank ja Superboy Malinga. Aloituksessa vastakkain Matti Haakaman ja Pekka Järvelä, kun kolmatta erää pelattu nyt parikymmentä sekuntia ja Kakelaitinen läpi. Ja hän tekee maalin heti aloitukseksi. Aivan kopio toisen erän alusta on Kari Laitisen maali. Tässä toisen erän alkuunhan maali teki Jukka Seppo. Sytytti silloin IFK-toiveet. Ja nyt Kari Laitinen, kun 40 sekuntia on pelattu ottelu kolmatta erää, karkaa suoraan aloituksen jälkitilanteesta ja iskee kiekon ohi Markus Kettererin. Ja tuolta tuo hyökkäys lähtee käyntiin, eli IFK maalin takaa. Mies keskiviivalla aivan vapaana ottaa taitavasti tuo kiekon alas ja siitä sitten haarojen välistä työntää kiekon tuonne Kettererin selän taakse. Näin Kakelaitinen, hyvä maalintekijänä tunnettu tämä pelaaja. Hän näkee tuolla kiekon mentävän reijän ja sinne vaan laatta sisään ja IFK kaventaa. Erinomainen Kai Rautio syöttö pystyyn, maalintekijänä Kari Laitinen. Mies siis, jolla ainakin paperilla on Suomen kovin lämäri 143 kilometriä tunnissa, mutta tuossa ei lämäriä tarvittu. Tarkka rannelaukaus suorasta luistelusta alakulmaan ja IFK on tehnyt kolmannen maalinsa. Eroa toki vielä 5 maalia, 8-3 siis numerot nyt. Kun Haakamanilla jälleen kiekko, Laitinen ja Laiho karvaavat tiukasti. Laitinen saakin kiekon itselleen, kääntää taakse Rautiolle, äskeisen maalin erinomaiselle syöttäjälle. Laiho ei saa kiekkoa haltuunsa, vaan se menee Valtteri Immoselle, Janetski taakse Immoselle. Säilynoja, Jokerit on vaihtanut kentällä, Janetski, Säilynoja ja Selänen nousee maalille. Saakin jo Granlundin liikkeelle, mutta laukaus epäonnistuu. Kiekko tulee takaisin Ketterille saakka. IFK vaihtaa, jälleen Boikot. Kortelainen, Boikot, Koivunen. Jokerilla jatkaa sama kenttä. Näin saa sitten tilanteen Kortelainen. Kortelainen ampuu, mutta ampuu päin Immosta. Kiekko tulee uudestaan vielä Koivuselle. Koivunen ampuu, Ketterinen torjuu. Ja sitten kiekko toiseen päähän pitkäksi. 1.48 pelattu ottelu kolmatta erää. IFK tappiolla 8-3. 5.30 nyt pelattu ottelun kolmatta erää. Jali Vaasteenilla kiekko, numerot edelleenkin 8-3. Salo ja Jali Vaasteen. Sami. Näin kiekko Sormuselle. Sormunen pystyyn. Siihen väliin kiitää Koivunen, mutta hänet painetaan kahden Jokerit puolustajan toimesta jäänpintaan. Martikainen ja Salo olivat taklaajina. Sitten puolustaa Jokerit, Jali Vaasteen ja muut ovatkin siellä rohkeasti kuonon ulkopuolella menossa vaihtaa. IFK pääsee ylivoiman hyökkäykseen, vaan pääseekö ei pääse. Immonen ehtii väliin, tulee myöskin Norppa. Sami Vaasteen, vastassaan Nuutinen. Ja sitten Kadlec vaihtaa puolta Tuohimaalle. Tuohimaa, Tuomisto ja maalilla olisi Seppo. Hän saakin kiekon, jättää Saariselle. Saarinen nousee, ampuu maalipuita Hipovan kiekon ohi ja sitten Törmänen kiekon perään. Antti Törmänen, joka siis kuumesairaana on ollut viikon verran olleet tässä tätä koko ottelua pelannut, mutta nyt siis viimeisen erään mukana tutulla paikalla Norpan ja Järvelän parina.
Sitten tulee Riihijärvi, puolustaja paikaltaan noussut rohkeasti ylös, ampuu kuitenkin ja Granlund torjuu. Norppa ei saa pidettyä kiekkoa IFK-alueella. Immonen, joka pelaa tässä nyt Riihijärven parina tässä kentällisessä. Bosikhan joutui sivuun ensimmäisessä erässä saamansa vamman takia. Hänen polvensa loukkaantui melko pahan näköisesti. Laitinen hakee Hagmania. Jokerit vastaiskuun. Järvelä saa uudelleen kiekon ja menee vaihtaan. Päästään Janetski jäälle. Sitten Selänne kiittää IFK-puolustuksen välistä, mutta ei saa kiekkoa mukaansa. Immonen, Säilynoja. Janetski, Säilynoja, joka oli myöskin varsin mukava yllätys olympiakiekkoilussa. Keijo Säilynojahan nousi A-maajoukkueeseen vasta juuri ennen olympiakisoja. Sitten Selänne. IFK vastaisku 2 vastaan. Laitinen, Boiko. Laitinen jättää Boikolle. Boiko uudestaan Laitiselle. Laitinen, voi. Hän aikailee niin paljon, että tilanne valuu hukkaan. Siinä oli Kari Laitisella erinomainen paikka. Hyvin harhautti kerran, mutta jäi sitä harhauttelemaan vielä uudestaan sen verran pitkään, että Jokeripuolustus sai tilanteen korjattua. Nuutinen hakee rangaistusta, sitä ei kuitenkaan tule. Salo. Selänne ei saa pomppivaa kiekkoa mukaansa. Selänne rohkeasti oman maalin takana. Jättää sitten Jali Wahlsteinille. Ja sitten vielä kerran Jali Wahlstein maalin ympäri Salolle. Salo yrittää kiertää Sormusta, mutta ei pääse. Sormunen pelaa miehensä hyvin. Saarinen. Boiko. Ja nyt puolestaan sitten Saarinen. Petro Koivunen, joka myöskin on tullut kesken pelin mukaan tässä ottelussa. Ensimmäisessä erässä ei pelannut lainkaan. Ja pelikatko. Yleisö jälleen intoutuu tapottamaan, kun HPK tekee lisäeroa. Turussa siellä numerot nyt jo HPK-johtonumerot TP:ssä vastaan 5-2 ja sehän lisää vielä entisestään Jokerin johtoa. IFK-katsomo puolestaan on varsin hiljaa, kun tuossa tuo äskeinen tilanne, jossa Kari Laitinen sitten loppujen lopuksi hukkaa kiekon. Hän harhauttaa kerran hyvin Markus Kettererin, mutta Ari Salo ehtii sitten hätiin siinä toisessa vaiheessa. Jukka-Seppo kiskaisi aloituksen taakse. Hyvä laukaus Simo Saariselta ja taitaa kiekko tuossa jopa käydä tolpassa. Näin näyttää käyvän siinä. Pekka Tuomisto on hyvin sijoittunut maalin eteen ja hän pääsee ohjaamaan tuosta. Mutta Jukka-Seppon aloitus on aivan mainio. Simo Saarinen tulee siihen ja ei se taida tolpassa käydä sitten käynnissä. Pekka Tuomisto ohjaa siinä, mutta Markus Kettere peittää tuon maalin hyvin ja ottaa tuon kiekon sitten suojuksiinsa. Seppo uudelleen aloitukseen. Häntä vastassa Järvelä. Järvelä potkii nyt kiekon omilleen. Strömberg, Törmänen. Antti Törmänen on myöskin Kiekko Espoon kasvattaja, niin kuin niin monet tämän 19, 20, 21-vuotiaiden ikäluokan parhaista pelaajista. Vuohimaa pelaa itsensä paitsioon. 9.58 eli ottelun kolmannen erän puolivälissä ollaan ja Jokerit johtaa IFK:ta vastaan numeroin 8-3. Ja aivan mukava siellä on varmasti joukkueenjohtaja Jarmo Koskisenkin, vanhan Jokerin puolustajan ja kapteenin, vaihtaa kommentteja pelaajansa kanssa. Ja kyllä tällaisessa hatussakin kelpaa tänä iltana täällä jäähallissa esiintyä, ainakin kun oma joukkue johtaa tällä hetkellä 8-3. Aloituksessa Hagman, Järvelä voittaa. Riihijärvi työntää Järvelälle. Järvelä pystyy Törmäselle, joka ei saa kiekkoa haltuunsa, vaan se korjaa Rautio. Ja tilanne on kaiken lisäksi sitten paitsio. Aloitus viedään Jokerin päätyyn. Järvelä jää kentälle, samoin jää Hagman. Ja ilmeisesti samat miehet tulevat aloitukseen.
Kyllä ainakin. Matti Haagman sinne menee, Antti Törmänen tässä lähikuvassa. Ja kyllä Pekka Järvelä hakee myöskin oman paikkansa aloituksesta. Järvelällä on myöskin näyttävä ura A-maajoukkomme keskushyökkääjänä. Ja yhtä tehokkaana ura näyttää jatkuva vielä nyt tässä liigatasollakin. Sitten vaihdetaan aloittajaa linjatuomarin mielestä. Järvelä ei siinä täyttänyt kaikkia aloituksen kuluvia tasapuolista. Nyt sitten kuitenkin Järvelä uudestaan saa mennä aloitukseen. Voittaakin sen eteenpäin. Törmänen työntää Norpalle. Norppa vauhdikkaasti Laihon ahdistamana. Järvelä hakee törmästä, mutta sitten IFK vastahyökkäys kahdella yhtä vastaan. Rautio Haagman. Rautio työntää Haagmalle, mutta hyvin lukee välistä. Strömberg tuon hänen syöttöaikeensa. Syöttää sitten kiekon Norpalle, mutta Norpalta huono syöttö. Laiho korjaa irtokiekon. Vaihtaa puolta Pertti Lehtoselle. Lehtonen ja sitten korjaa Järvelä tuon irtokiekon ja hakee uudestaan vauhtia. Selänne on tullut jäälle. Ja myöskin IFK on vaihtanut. Sormunen, Kortelaisen kova laukaus ja Ketteräinen erinomainen torjunta. 10.55 ja pelattu ottelu kolmatta erää. Jokerit johtaa 8-3. Juhasalo aloitukseen, häntä vastassa Seppo. Seppo voittaa, mutta Jokerit saa kiekon pidettyä IFK-päädyssä. Saarinen. Kiertelee Jali Vaasteen yksinäisenä Jokeri karvaajana, mutta hänkään ei tule häiritsemään kovin ylhäällä. Sitten Kadles. Drahomir Kadles työntää Haagmanille. Haagman tavoitteli Tuohimaata. Simo Saarinen. IFK:lla nyt aikamoinen sekaketju jäällä. Jali Vaasteen pääsee laukausutilanteeseen, ampuu vaarallisesti, Granat torjuu. IFK:lla nyt Haagmanin rinnalla on Harri Tuohimaa. Nyt sinne sitten tulee Jarkko Laiho ja Tuohimaakin pikkuhiljaa poistuu vaihtoon. Kari Laitinen kentällä. Norppa Törmänen Järvelä Jokereilla. Norppa taiteilee siellä Jarkko Laihon puristuksessa. Ei, nyt tulee kuitenkin Kari Laitinen. Laiho, joka kävi aikaisemmin tällä kaudella testaamassa myöskin Ranskan pääsarjan tason muutaman ottelun verran. Immonen, Riihijärvi. Jokerit on siis pelannut ensimmäisen erän lopusta lähtien 5 puolustajalla. Sen jälkeen kun Moimin Vosik loukkaantui, Norppa vääntää maalille, mutta se menee liian jyrkäksi tuo syöttö. Boiko, joka ainakin on tehnyt todella kovasti töitä, ampuu sitten, mutta Immosen mailasta kiekko kimpoaa kulmaan. Riihijärvi, Pekka Järvelä, mukana on Norppa. Norppa pääseekin laukausutilanteeseen ja ampuu. Granlund torjuu ohi maalin. Sitten Boiko jälleen. Vauhtiin menee myöskin Kortelainen, mutta Immonen nappaa kiekon aikaisemmin. Sitten Nuutinen tulee hyvään katkoon, mutta linjamies katsoo tilanteen paitsioksi. 14.28 pelattu ottelun kolmatta erää. Tilanne 8-3, kun Jokeri penkki alkaa jo tässä nautiskella voiton juomaa. Kyllä melkein tässä vaiheessakin uskaltaa sanoa, että ei 5,5 minuutissa enää tätä ottelua käännetä. 8-3 numerot ovat paljon. Ja jos näin tapahtuu, niin silloin varmasti joku pelaajista kirjoittaa itsensä tuon SM-liigan kautta aikojen ennätysten kirjaan. Kaikkihan on tietysti mahdollista, mutta kyllä tuntuu. IFK-luistelukaan ei ole enää sitä, että IFK:lla täysin vauhti päätä tuossa, vaan nyt kuljetaan lähinnä aikaa, nyt pelaillaan ja vältytään sitten noilta loukkaantumisilta, kun pelejä kuitenkin vielä on jäljellä ja IFK:kin pistettä tarvitsee. Aivan oikein, IFK-kannalta tietysti positiivista on se, jos tässä ottelussa tulee tappio, niin kuin todennäköistä on, että vastaavasti sitten myöskin siellä Kalpa Kuopiossa. Jyväskylässä on häviöllä Jyppiä vastaan, mikä tarkoittaa sitä, että ero tähän viivan alapuolella, playoff-viivan alapuolella oleviin joukkueisiin joka tapauksessa säilyy, kun Mikael Granlund koppaa kiekon haltuun. Tosin asema tulee nyt huonommaksi siinä mielessä, että Raumon Lukko näköjään tuolla Ässiä vastaan on 6-0 johdossa, eli Lukko tulee joka tapauksessa ohi.
Ja hetken kuluttua 5 minuuttia ottelun varsinaista peliaikaa jäljellä, 15 minuuttia pelattu, kun Mika Strömberg saa kiekon, siirtää ja tavoittelee toisella puolella Janetski, ja Janetski saakin sen, kunnes takaa tulee ikiliikkuja Boiko. Kiekko IFK:lle, Boiko saa sen itselleen. Kääntää taakse ja Sami Nuutiselta vähän epämääräinen laukaus. Janetski, hyvä siirto toiselle puolelle Strömbergille. Strömberg siirtää eteenpäin. Selänteelle Janetskilla oikeastaan siinä paikka, mutta miehet tulevat niin kovaan tilanteeseen, että kumpikaan ehdi laukomaan. Säilynoja kieputtaa kiekko vielä itselleen. Janetski, ja hän syöttää Säilynojalle, mutta Säilynoja ei pääse laukomaan. Saa sitten taisteltua irtokiekko kuitenkin itselleen. Hakee ilmeisesti maskia tuolta maalin takaa ampuakseen. Sitten Strömberg kova laukaus, mutta se osuu omaan pelaajaan, osuu Janetskiin. Pasi Sormunen siirtää puolustajatoverilleen Nuutiselle. Nuutinen takaisin Sormuselle. Janetski. Kiekko sitten Tuomistolle. Tuohimaa ja Seppo välissä. Mutta Selänne painaa Sepon pois pelistä. Sitten siihen tulee myöskin Kari Martikainen ja Tuohimaa. Tuohimaan nosto ohi. Salo. 16,5 minuuttia pelattu. 3,5 minuuttia otteluaikaa jäljellä. Saarinen. Kadlets ja sitten Seppo. Vastassa Martikainen. Seppo ampuu, mutta ampuu paljon yli maalin. Palautuskiekkoon ei ehdi Tuomisto, vaan sieltä tulee Salo. Salo pystyyn. Hyvin kääntää Sami Wahlsten ja ampuu tulisesti, mutta ohi maalin. Sitten puolestaan IFK. Hyökkäykset aaltoilevat nyt puolelta toiselle. 3 minuuttia otteluaikaa jäljellä. Jokerit johtaa 8-3. Hyvä syöttö pystyy Salolle. Salo pääsee vauhtiin. Jättää taakse Jali Wahlstenille, joka kiertää Matti Haagmanin. Takaa tulee puolustaja Martikainen. Wahlsten. Jali Wahlsten yrittää kääntää vielä maalille. Jokerit pitää kiekko. Riihijärvi. Kova laukaus, jonka Granlund torjuu, ja sitten tulee IFK. Mutta vain hetkeksi. Martikainen saa takaisin kiekon Norpalta. Sami Wahlstenkin on siinä vielä kikkailemassa, kunnes sitten Matti Haagman rauhoittaa tilanteen IFK:n kannalta. Rautiokiekko päättyy. Ketterer ja Riihijärvi. Pekka Järveltä harhasyöttö, Laitinen. Mutta Haagman on niin hyvin pidetty Riihijärven toimesta, että hän ei pysty tuohon tilanteeseen enää vaikuttamaan. 2 minuuttia ottelun varsinaista peliaikaa jäljellä. Pitkään on pelattu nyt ilman katkoa. Riihijärvi, Strömberg. Jokerit vaihtaa. Ja niin vaihtaa IFKkin. Boikon ketju tulossa kentälle ja Jokerilta vastaavasti Järvelä ja Törmäset. Koivunen nostaa Törmäsen mailaan niin, että kunnon laukausta ei tule. Laitiselta kova laukaus ja kiekko yli reunuksen. 18.26 näyttää pelikello ja numerot 8-3. Ottelu ratkesi kyllä yllättävällä tavalla tänään. Aika yllättävällä tavalla Jokerit sai unelma-alun tuohon ottelun alkuun, ja todellakin Sakari Lindforsin hetket eivät ensimmäisessä erässä olleet mitenkään kehuttavia. Hän ei oikeastaan päässyt missään vaiheessa otteluun sisään, vaan nämä laukaukset olivat sen verran vaikeita, kun ne olivat tuossa ensimmäisessä erässä, mitä sujahteli hänen ohitseen. Puolustus pelasi IFK:lla avonaista kiekkoa, ja näin Lindfors oli mahdottoman työn edessä. Hän ei saanut onnistuneita torjuntoja siihen, ja Jokerit taas onnistui kaikessa asioissa, mitä tuolla jäällä tekivät, ja 5 maalia ensimmäisessä erässä kyllä kertoo aivan selvästi sen, että siitä on vaikea toisen joukkueen nousta. Kyllä, ja se loi IFK-joukkueeseen, jos ei nyt paniikkia, niin tietynlaista epävarmuutta ja itseluottamus karisi mies mieheltä, ja nämä Jokereiden selvät voittonumerot ovat tosiasia. Teemu Selänne työntää vielä Janetskille, säilynyt siellä toisella puolella, mutta hyvin tulee mukaan. Pasi Sormunen eliminoi säilynyt ja maalintekoaikeet. Jälleen siinä tämä ketju, joka oli ottelun ratkaisijana ensimmäisessä erässä sen alkuhetkinä, oli pahanteossa. Janetski, mutta tuo kiekko katsomoon. Vielä pelikatko ajassa 19.11. Lähikuvassa Matti Haagman, joka ainakin siinä mielessä voi olla tyytyväinen, että 2 maalisyöttöä on hänen tilillään. Ja SM Liigan pisteennätys on jälleen 2 pistettä parempi. Tietysti
Matti Haakmania niin kuin koko muuta punapaitaista joukkuetta surettaa se, että joukkue kärsii yllättävän suuren numeroisenkin tappion 8-3, kun vielä aloitukseen Jälivaasteen. Seppo taistelee, mutta aloitus menee Jokerille. Tuohimaa. Seppo hakee sieltä ylös noustavan puolustajan Kadletsin. Sitten vielä Jokerit. Puoli minuuttia otteluaikaa jäljellä. Arisalo nousee keskeltä. Sami Vaasteen yrittää pesäpallolyönnilläkin antaa kiekolla vauhtia. Sitten hyvin ottaa Tuohimaa kiekko mukaan. Pääsee yksin Kettereriä vastaan. Kettererkin luulee jo hetkeksi ilmeisesti, että kiekko menee hänen ohitseen, mutta se menee ohi maalin. Siinä oli erinomainen kiekon vastaanotto Harri Tuohimaalta. Hyvä henkilökohtainen maalintekoyritys. Ja samalla päättyy ottelu. Näin nostelevat Jokeripelaajat kentällä käsiään. Jokerit säilyttää ja ilmeisesti lisää sarjajohtoaan. IFK:n osalta taistelu playoff-paikasta jatkuu. Loppunumerot täällä Helsingin jäähallissa. Jokerit 8, IFK 3. Mika Strömberg 8-3 voitto paikallisottelussa. Se todella varmasti tuntuu makealta. Totta kai nämä paikallisvoitot tuntuu aina makealta ja varsinkin näin suuri. Kyllä tämä oli hieno homma. Olet käynyt näitä paikallisotteluja junioritasolta saakka IFK:ta kohtaan. Alkaako nyt vihdoin olla Jokereiden voittovuoro? No toivotaan näin ainakin, että se alkaa painua meille enemmän toi homma. Se on ollut niin kauan IFKillä tämä homma käsissä, että nyt olisi aika kyllä vaihtuu. Itselläsi on myöskin nimi ammattilaispapereissa. Minkälaiset suunnitelmat tuonne Quebecin suuntaan on olemassa? No katsotaan nyt tässä, että pääsisi maajoukkueeseen pelaa eka ja sen jälkeen vuosi pari, niin sitten voidaan katsoa, että lähdetäänkö ammattilaiseksi. Nyt näyttää siltä, että kun Turussa vielä tuo ottelu oli kesken, että TPS on kärsimässä tappiota, teidän etumatkanne kasvaa. Voittaako Jokerit tällä kaudella mestaruuden? No sitä on vaikea mennä sanoa tässä vaiheessa, nimittäin playoff-pelit on ihan erilaiset kuin nämä, että en tiedä, en sano. Minkälaisia terveisiä Jokeri kannattajille? Kaikki mukaan kattoo vaan ja kannustamaan meitä. Onnea matkaan. Kiitos. Ottelut päättyivät seuraavanlaisesti. HIFK Jokerit 3-8, Ilves Tappara 3-4, Joensuun Kiekkopojat Hokireipas 2-2, JYP HT Kalpa 8-0, Lukko Ässät 8-0 ja Turun Palloseura Hämeenlinnan Pallokerho 2-5. Maalintekijöitä HIFK Jokerit erän ainoa maalintekijä Kari Laitinen, Ilves Tappara Vesa Viitakoski 1-3, Mikko Luovi kaventaa, Vesa Salo vie 2-4 johtoon Tapparan ja Timo Peltomaa lopussa vielä kaventaa. Joensuun Kiekkopojat Hokireipas ei maaleja ei edes jatkoajalla ja JYP HT Kalpa maalintekijät Iri Doletsaal, Juha Riihijärvi, Tero Lehikoinen, Ari Haampää ja kaikki JYPille. Samoin kuin Lukko S-ottelussa 4 maalia viimeiserässä, Harri Suvanto 2 ja saa hattutempun näin valmiiksi, Jarmo Kuusisto, Timo Saarikoski ja TPS HPK vierasjoukkueen maalintekijät viimeiserässä Mika Lartama ja Teppo Kivelä. Ja tämä antaa tulokseksi seuraavan näköisen sarjatilanteen. Jokerit lisäsi johtoaan TPS nähteen 3 pisteeseen. JYP HT lähestyi TPS. Ässät, Lukko, IFK-ryhmä tiivistyi. Kalpa edelleenkin 3 pisteen päässä playoff-paikasta. HPK nousi nyt jopa ihan todelliseksi playoff-paikan uhkaajaksi.